No niin, eli Ruottinen tässä terve. Tässä on nyt muutama päivä mennyt, etten ole mitään videoa tehnyt, että tässä nyt on ollut kaiken näköistä. Ja niin, kun on niitä ideoita pyytänyt niin kuin näihin videoihin kaikkea, niin, tai niin kuin aiheita, niin mä saan nyt sellaisen yksityisviestinä aiheen kuin mustalaiset. Että niin kuin omia henkilökohtaisia kokemuksia mustalaisista. No, mustalaisia tunnen aika paljonkin täältä ihan pienenä, oli ala-asteikäisenä jo niin kuin oman luokalla, ja mun omat henkilökohtaiset kokemukset näistä mustalaisista on tosi hyviä. Että mä oon ihan niinku on, että hyi mustalaiset. Mikä on sinänsä hassu, että kun sekin on taas mun mielestä sitä yleistämistä. Että jos jossain tehdään rikos, niin totta kai se on niinku paljon pahempi, että jos sen tekee mustalainen tai niinku yleisesti vähemmistö, joku maahanmuuttaja tai joku tumma mies tekee sen, niin se on totta kai se on niinku lööpeiskin kiinnostavampaa, että tumma mies ryösti Tarja Halosen kissan, kuin että joku naapurin Pentti. Et siinä tulee uutisarvoa, että kun laitetaan niin kuin joku sana siihen eteen. Tai vielä pahempihan se olisi, että maahanmuuttaja homo ryösti Tarja Halosen kissan, vei sen Serbiaan ja niin, näin poispäin. Mut niin, nämä mustalaiset, niin mulla ei ole mitään, että ollut koskaan, että mitä mä oon kokenut, niin on hyvin ystävällisiä ihmisiä aina ollut, että keskustelee, tervehtii ja arvostan niillä niinku sit kulttuuria, että niillä on omat vaatetukset, naisilla on mekot ja miehillä aika paljon sellaisia suoria housuja, liiveissä ja muita. Et mä arvostan sitä, että uskalletaan olla oma itsensä, että ei mennä sen mukaan, että joo, että kun ihmiset katsoo, että oho, tolla on nyt tolla, että no ei sitten pidetä sellaista vaatetusta tai mikä vaan, niin että ollaan, että joo, ja sitten niin arvostan myös niiden musiikaalisuutta, että jotenkin näin mä oon käsittänyt, että niillä nyt on sitä, että ei monta mustalaista ole, kuka ei laulaisi tai soittaisi kitaraa, ja hengellisiä hän on Jumalan läheisiä, mikä on mun mielestä hieno asia kanssa, että koskaan mulla ei ollut mitään negatiivista mustalaisten kanssa. Ja, kyllä se niin on, että ne on ihmisiä siinä, missä kaikki muutkin. Et mun mielestä se on tosi lapsellista, että heti jos heitetään, että mustalaisista tulee mieleen niin varkaus ja tällä raviurheilut ja kaikki tällaiset. Et mun mielestä se on niinku, että se on niin helppo yleistää, että ihan sama kuin että jos on ulkomaalainen muuttaja, niin maahanmuuttaja, niin ei se tarkoita, että se raiskaa, että ne tuolla raiskaa tai elää valtion rahoille. Tässä mä oon tietysti sitä mieltä, että valtio tekee väärin, että jos otetaan maahanmuuttaja, niin nehän saa rahaa huomattavasti enemmän kuin vaikka suomalainen, joka on sairas ja saa sairauspäivärahaa. Et niin kuin tässä ne tekee valtio väärin, että sehän ei ole taas maahanmuuttajien vika. Että ihan naurettava niin kuin se ero, mikä on niin, että se on niin kuin, että siinä pitäisi valtion jotenkin ennemmin mun mielestä valtio pitäisi pitää niin kuin omistaa huolta ennen muita. Niin kuin just niin kuin nämä kaikki Kreikka-jutut ja kaikki. Suomi on niin velkaantunut valtio ja sitten syynätään Kreikkaan rahaa ja näin. Ja itsehän ne siellä Kreikassa kusi hommat, että eihän se meille kuulu, että olisi voinut piffaa mullekin nyt vähän sit rahaa sitten, kun tässä nyt kuitenkaan niin rahoissa olla, niin ja näin, että mut ei, mä taidan lopetella tässä tämän asian ja niin, eli sitten, että jos joku ei tiedä, niin mun videot löytyy lisää niin kuin fasepop.com kautta ruottisblogi. Ja näin, että minäpä jatkan täällä nyt päivääni ja jatkakaa te siellä ja
niin näin poispäin, että hei hei.